Ajatuksena oli käydä vähän keskustelua siitä meidän vantaalaisten leipäjonoaktiivien kanssa, että miten päästäisiin semmoiseen, niin kuin, miten tämmöistä leipäjonotoimintaa voitaisiin päivittää 2.0 vaiheeseen. Ja meillä on tosiaan yhteinen pöytä Vantaalla, hyvin uniikki hanke, joka on nyt, kauas te olette toiminut? No, terminaali on ollut 2 vuotta. Kaksi vuotta. Vantaankosken seurakunnalla on suunnitelmia jostain uudesta konseptista, ja Jarno Eskelinen, pahoittelun, että tuolla paperissa luki Juha Eskelinen, mutta Jarno Eskelinen, niin on puhunut muun muassa sosiaalisista marketeista. Niin lähdetään ihan siitä semmoisesta keskustelusta, että jokainen voi vähän kertoa siitä omasta näkökulmasta ja miten, mitä on tehty ja mitä havaintoja on tullut ja ehkä mihin suuntaan mennä. Ja sitten voitte sen jälkeen jatketaan niin, että voitte toistenne näkemyksiin tarttua ja viedä niitä eteenpäin. Ja sitten oli ajatuksena, että tämän paneelin jälkeen sitten kiinnostuneet vois kokoontua panelistien kanssa jonnekin vielä miettimään, jos on halukkuutta jotenkin lähteä mukaan kehittämään toimintaa. Mutta että Anna voi suurimpana aloittaa. Pisimpänä. Tarkoitin siis joo. Yhteinen pöytä on perustettu sillä ajatuksella, että Vantaalta saataisiin joku päivä leipäjonot pois. Ja sen tähden tässä nyt töitä tehdään. Meillä on sekä hävikkiterminaali Koivukylässä, jonka kautta kulkee vuosittain tuommoinen reilu 1 000 000 kiloa hävikkiä hyötykäyttöön. Ja sitten meillä on laaja kansalaistoiminta meidän verkostossa, joita on 40 eri kohdetta ympäri Vantaata, yhdistyksiä, seurakuntia, asukastiloja, jotka sitten hyötykäyttää hävikin omilla tavoillaan, ja koetetaan kovasti rohkaista yhteisölounaita, koska se olisi sitten leipäjonolle parempi vaihtoehto. Ihminen saisi siinä sekä ruuan että sitten seuraa yhteisöllisyyttä, mahdollisesti muutakin ohjausta. Mä olen täällä edustamassa varmasti tavallaan kaikkia vantaalaisia seurakuntia, koska kaikissa seurakunnissa käytetään yhteisen pöydän hävikkiruokaa, mutta täällä Myyrmäen alueella ja meidän seurakunnan, Vantaankosken seurakunnan alueella, niin meidän kohdalla me ei olla ryhdytty jakamaan ruokaa ruokajonoissa. Ollaan yritetty miettiä jotain vaihtoehtoja. Ja meillä on nyt 1,5 vuotta toiminut tämmöinen kirkkoravintola, joka käyttää hävikkiruokaa, sanoin ehkä 70%. Ja se jatkuu se toiminta, ja sen rinnalla sitten ollaan mietitty vähän niin kuin uusia konsepteja, koska mahdollisuuksia on paljon, mutta jotenkin helposti sitä niin kuin urautuu johonkin. Ja meillä on nyt tämmöinen ajatus, että me haastetaan meidän alueen toimijoita, järjestöjä, erilaisia ryhmiä tulemaan mukaan tähän näin ruoan laittamiseen ja tämmöisiä kertaluonteisia kokkailuja tarjotaan ihmisille, joille me tarjotaan tilat ja tuki ja se hävikkiruoka meidän kautta. Ja tämmöiset, nämä on siis kertaluonteisia, ja me lähdetään liikkeelle siinä, jos ihmiset innostuu ja lähtee siitä mukaan. Ja me myös niin kuin tämä kohderyhmä, tavallaan me hoidetaan mainostus sitä varten ja kutsutaan ihmisiä sinne.
Joo, okei. Okay. Joo, kiitoksia Myyrmäki-liikkeelle ja Petterille kutsusta saapua tänne. Ja tosiaan mä itse olen ollut leipäjonoissa vapaaehtoisena järjestäjänä täysipäiväisesti noin 8 vuotta. Ja itsekin olen niin kuin samaa mieltä niin kuin Hannakin, että näistä leipäjonoista ja erityisesti kaatosateessa ja pakkasessa seisomisesta pitäisi päästä eroon. Ja itse ollaan Apuraiden ry:ssä tosiaan jaettu kauppojen hävikkiä ja sitten myös teollisuuden ja logistiikan näitä hävikkejä. Ja just parhaillaan tuli just äsken tuolta kentältä jakamassa sapuskaa. Ja meillä Apuraiteella nyt on se tavoitteena, että me kartoitetaan ja näitä Britannian mallin mukaisia sosiaalisia marketteja, joita on myös perustettu muun muassa Australiaan ja USAhan. Ja sitten meillä olisi tavoitteena saada tämä toimintamalli myös tänne Suomeen. Erityisesti tänne Vantaalle se olisi tervetullut. Eli se palvelee ihmisiä tasa-arvoisesti. Yksi kauppa palvelee, joka myy vähävaraisille näitä kohtuuhintaisia elintarvikkeita 10% edullisemmin kuin normaali päivittäistavarakaupat, ja tämä sitten jäsenyysasiakkuus perustuu siihen, että sinne tullaan diakonian tai sosiaalitoimiston ohjauksen kautta, että sinne ei sitten ihan tuosta noin vaan sitten pysty tulemaan. Ja me ollaan nyt parhaillaan tehty tällaista palvelutarpeen arvioinnin selvityksiä, vaikuttavuuden arvioinnin selvityksiä tehty sitten, että kuinka me voitaisiin sitten alkaa niitä perustaa, ja ollaan sitten otettu tuolla kaupunginvaltuustossa valtuutettujen kanssa puheeksi tämä asia, ja se on kyllä herättänyt positiivista mielenkiintoa, että saataisiin nyt uusia malleja tähän jakelusysteemiin. Avaatko vielä vähän, mitä se sosiaalinen marketti oikein konkreettisesti pitää sisällään? No siis se konkreettisesti pitää sisällään sen, että se elintarvikkeiden lisäksi myös myisi sitten kohtuuhintaa näitä hygieniaa ja taloustarvikkeita ja vaippoja ja pesuaineita ja tälle. Ja sitten tosiaan sillä on niitä työllisyysvaikutuksia ja osallisuutta ja yhteenkuuluvuutta, ja sitten se niin kuin palvelee tosiaan yksi kauppa esimerkiksi täällä Länsi-Vantaalla voisi palvella noin 500 asiakasta viikossa, ja samalla tavalla kuin Britanniassa, eli siellä yksi kauppa palvelee 500 asiakasta viikossa, ja tätä nyt selvitellään sitten, että kuinka me voidaan perustaa niitä. Selvä, kiitos. Mites sitten yhteinen pöytä tuumaa tuon kaltaisista konsepteista? Sosiaalisista marketeista. Niin. No, ne on vähän eri asia kuin teidän konsepti. Joo, siis silloin vuonna 2012-2013, kun tätä meidän konseptia alettiin tehdä, niin meillä oli mietinnässä myös sosiaalinen market, mutta silloin päätettiin vielä olla lähtemättä sille tielle, osittain siitä syystä, että Suomessa ei taida vielä ihan lainsäädäntökään tunnistaa tällaista konseptia, ja että se pitäisi tosi tarkkaan sitten kauppojen, kaupan liittojen ja kauppaketjujen kanssa tietysti sitten sopia, että mitä mieltä he on tällaisesta, koska heiltähän se lahjoitusruoka tulee. Ja tätä työtä ei mun tietääkseni vielä ole tehty, eli en tiedä, mihin Jarno viittaa näillä vaikuttavuusarvioinneilla, että onko ne tekeillä ja kuka niitä tekee. Siitä olisi mielenkiintoista kuulla lisää. Mutta tosiaan sosiaalisia marketteja on kritisoitu siitä niin sanotusti köyhien kauppana, mutta sitten siinä on se hyvä puoli, että ihminen voi itse valita sitten sen hyllyssä olevan tuotteen mielensä mukaan. Mutta että jossain vaiheessa päätettiin, että ei ainakaan vielä yhteinen pöytä lähde. Ja sitten toi meidän terminaalitoiminta ja tämä esimerkiksi Myyrmäen seurakunnan kanssa tehtävä verkostotoiminta on paisunut niin laajaksi, että ei meillä ole siihen resurssejakaan. Että se vaatisi sitten ihan niin kuin valintamyymälän ja sinne henkilökunnan ja koko sen setin. Eli me panostetaan tähän hävikkiterminaalin hyvään toimintaan ja meidän verkoston palveluun, ne 40 kohteen palveluun, jossa sitten on monenlaista ruoka-avun jakotapaa. Ja tosiaan meillä on kansalaistoiminnassa sitten esimerkiksi tässä Tiinan mainitsemien toimintojen tukitoimintoina yhteisörakentajakursseja, missä mietitään yhdessä verkoston kanssa sitä, että mitä yhteisörakentaminen vaatii ja mitä se esim. Yhteisölounaan rakentaminen vaatii, ja siihen monenlaista keskustelua ja muuta apua. Haluatko Jarno vastata tuohon vaikuttavuus
heittoa. Joo, siis nämä kaupathan ei millään tavalla kilpaile päivittäistavarakauppojen kanssa, ja niin kuin puhutaan hinnoista, niin se ei tarkoita silloin, että tarvii olla täysin niin kuin ilmaista tavaraa, vaan se, että mä olen itse kanssa keskustellut kaupan alan asiantuntijoiden kanssa, johtajien kanssa tästä asiasta, ja he ovat ottaneet hyvin positiivisesti vastaan tällaisen idean, mutta nyt sitä lähdetään työstämään sitten yhteistyössä kaupan alan ammattilaisten kanssa, ketkä meillä tässä taustalla on mukana. On ollut yhteydessä Hokiin ja Keskoon ja Lidliin tässä asiassa, ja sitten nyt tässä syksyn aikana tehdään näitä arvioita sitten, että miten me voidaan lähteä perustamaan näitä, ja tarvitaan tietenkin tiloja siihen, että se on ihan niin kuin normaalin kaupan perustamista, tämmöiseen sosiaalisen yrityksen perustamista, ja ne perustamisvaiheet tietenkin tarvii tilat ja sitten budjetoinnit ja katteet kaikki tarkasti laskee, ja että tälleen näin niin kuin olisi tarkoitus sitten toteuttaa tämä tänne Itä- ja tänne Länsi-Vantaalle ja Itä-Vantaalle, että saataisiin perustettua tämmöisiä marketteja pilottivaiheeseen. Joo, kiitos. Sitten Tiinalta, vai oliko Annalla tuohon suoraan? Olisi ollut jatkokysymys, että kuka rahoittaisi nämä marketit? No siinä on se valtion rahoitus, ja olen ollut Sitraan yhteydessä sosiaali- ja terveysministeriöön, että niitä vaihtoehtoja on paljon, että niin sitten siinä rahoitusvaihtoehtoja lähdetään miettimään tarkemmin, että keneltä niitä konkreettisesti sitten tullaan hakemaan, mutta että selvitystä tehdään tässä syksyn aikana. Se on kuitenkin niin, että tällä hetkellä vielä ei ole rahoituspäätöksiä. Ei ole, että ne on nyt aloitettu, ne kartoittaa niitä. Tiinalta olisin kysynyt sitä, että kun mainitsit, että uudessa konseptissa tarjoatte eri järjestöille ja muille mahdollisuuksia, niin onko, kuinka paljon teillä on tullut kiinnostuneita? No, me ollaan vasta aloitettu tämä kartoitus, että tämä alkoi oikeastaan täältä MUSista. Tarkoitus on suoraan ottaa yhteyttä järjestöihin ja sillä lailla kysyä sitä halukkuutta, että se on vielä alkutekijöissään, mutta mä olisin halunnut myös tästä sosiaalisesta marketista sen verran, että me ollaan diakoniatyössä mietitty vähän niitä mahdollisuuksia, joita yhteinen pöytä tarjoaa meille. Ja sosiaalisen marketin ajatus on myös meillä niin kuin ollut mielessä. Me ollaan käyty tuolla Roomassa katsomassa, miten siellä on, niin kuin, on tämmöinen sosiaalinen market toiminut, ja me nähdään kyllä mahdollisuuksia ihan yhteisen pöydän kautta. Ja silloin se ruoka olisi ihmisille tarvitsijoille ilmasta. Että tämmöisiä saman sosiaalisen marketin alla liikkuu kyllä aika erilaisia ajatuksia, että joo, ja yhteisruokailujenkin alla on varmaan kaikenlaista, että osittain se voidaan nähdä tämmöisenä niin kuin ruokajonojen jatkeena, toisaalta ne voi olla hyvin sosiaalisia tapahtumia, jossa on hyvin kaikenlaisista elämäntilanteista tulleita ihmisiä. Miten yhteisen pöydän, millaisia suunnitelmia teillä on jatkossa? Yhteisölounaiden yli, suhteen. Niin, yhteisölounaiden ja mitä muuta te olette, niin kuin, onko teillä ajatuksia toiminnan kehittämisen suhteen? No meidän toiminta kehittyy kaiken aikaa, eli kun tässä ollaan vasta 2 vuotta oltu terminaalina pystyssä, niin tuotekehitysprosessi on niin sanotusti tekeillä, mutta paljon on kehitytty ja paljon on myös lisääntynyt volyymit. Et jos ajattelee sitä, että silloin kun aloitettiin yhteisen pöydän pilottina yhdellä kylmäautolla, niin kuukaudessa liikkui silloin semmoinen 500 000 kiloa hävikkiä, ja nyt sitä menee se keskimäärin 30 000 kiloa, joskus vähemmän, joskus enemmän viikossa. Eli jo volyymit on kasvanut tosi paljon, ja sitten tämä meidän työllistämispuoli tähän, eli terminaalin toiminnat hoidetaan palkkatuki- ja velvoitetuki työllistettyjen työkokeilijoiden avulla, niin tämä on ihan kehittynyt ihan koko ajan tämän 2 vuotta, että ja nyt on työllistetty jo yhteensä liki 60 ihmistä 2 vuoden aikana.
Kysyit, että miten tämä niin kuin kehittyisi. No, tätä kehitystä jatketaan edelleen. Katsotaan, että miten voidaan kestävästi lisätä volyymeja niin, että se terminaalitoiminta pysyy laadukkaana. Meillä on edelleenkin 3 autoa, eli niissä on jonkinlainen sitten se raja, että mitä niillä voidaan tehdä. Mutta tätä verkostotyötä voidaan, ja sitä on nimenomaan nyt ryhdytty viimeisen vuoden aikana meidän yhteisödiakoni Eeva Lehtinevan kanssa niin kehittämään, ja siinä on tapahtunut monenlaista. Eli näitä yhteisölounaita oli seurakunnilla ennenkin, siis todellakin on ollut monta kymmentä vuotta jo esim. Korsossa ja Hakunilassa. Niin. Mutta nyt on saatu lisää niin, että meillä on viikoittain noin 10 yhteisölounasta, ja osa niistä on myös asukastiloissa, eli kaikki ei ole seurakunnissa. Ja niiden kehittämisessä ja sen konseptin laajentamisessa, niin siinä on työtä, että niitä pitäisi saada alueellisesti vielä paljon lisää, jos meinataan se kaikki. Toisaalta se hävikki, mitä me voidaan saada, sitä on tosi paljon edelleen, vaikka kaupat ja tehtaat ja tukut kiinnittää hävikkiin nykyään paljon enemmän huomiota kuin ennen. Senkin tiedämme, kun olemme mukana näissä keskusteluissa PTY:n ja kaupan liittojen kanssa, Elintarviketeollisuusliiton kanssa. Eli toisaalta, miten saada se iso määrä hävikkiä tehokkaasti jaetuksi, mutta sitten kuitenkin niin, että se olisi ihmisille inhimillistä ja sosiaalista ja yhteisöllistä se jako. Leipäjono on tavallaan tehokas tapa jakaa hävikkiä pois, mutta se ei ole niissä jonossa seisojien kannalta se kaikista paras tapa. Eli yhteisölounaita saatetaan tarvita useampi ikään kuin taklaamaan yksi leipäjono. Eli niiden lukumäärää toivotaan lisättäväksi Vantaalla, ja siihen kehitystyöhön tarjotaan sitten apuja niin paljon kuin vaan suinkin pystytään. Ja yhteislounaalle sai kuka tahansa tulla. Kyllä. Me toivotaan, että meidän verkoston lounaat olisi avoimia kaikille. Esimerkiksi Hämeenkylän kirkolla on kaikille avoin, jos on koulu mukana järjestämässä sitä. Ja hyviä esimerkkejä, muun muassa tämä mainittu Korsokin, niin molemmissa paikoissa katetaan pöydät siihen tyyliin, että ihmiset tulee ravintolaan syömään ja sitten heille tarjoillaan ruoka. Elikkä siitä voi ajatella sitä vertailukohtaa siihen leipäjonossa seisottamiseen, että miten siinä ihmisen kohtelu on vähän eri kantimissa, kun kunnioittavasti tuodaan ruoka eteen. Kyllä. Mikäs apuraiteen puolella, millaisia suunnitelmia teillä on jatkon suhteen muuten kuin tämä sosiaalinen market? Teillä pyörii kuitenkin ruokajakoja Länsi-Vantaallakin. Joo, siis me ollaan perustettu tuonne Tikkurilaan, Hakunilaan ja Martinlaaksoon näitä leipäjonoja, mutta ne toimii nykyään vapaaehtoisten pohjalta, eli yhteistyössä yhteisen pöydän kanssa. Eli me ollaan itse luovuttu näistä leipäjonoista, ja nykyään me ollaan autettu erityistarpeessa olevia lapsiperheitä, vanhuksia ja vammaisia, jotka eivät pääse näihin leipäjonoihin, ja ollaan viety heille suoraan kotia, kotiovelle sitä ruokaa. Ja meillä on tällä hetkellä noin 60-100 asiakasta per viikko, joille tarpeen harkinnanvaraisesti viedään sitten suoraan sitä kotiista apua syystä tai toista, ettei on jotain sairauksia taustalla ja näin, että ei pääse seisomaan sinne leipäjonoon. Tai sitten on useita lapsia, joilla on näitä ylivilkkautta, ADHD:tä tai jotain, että vanhemmat ei vaan kykene lähtemään koko konkkaronkan kanssa sinne leipäjonon jatkoksi. Ja tämä tarve ollaan huomattu silloin, kun olen itse ollut käytännön hommissa näissä leipäjonoissa mukana. Mä olisin kysynyt, että avaatteko te tätä teidän avustustoimintaa nettisivullanne jotenkin? Joo, siis meillä on apuraide.info, kotisivut on olemassa, että sieltä pyritään päivittämään mahdollisimman kattavasti tietoa sinne sen verran, kun vapaaehtoisena vaan kyetään. Joo. Saanko jatkaa noin yleisellä tasolla? Tämä on leipäjonot on sosiaalipoliittisesti kuuma peruna. Niistä on nyt puhuttu useamman vuoden, ja se on hienoa, että niistä puhutaan. On tehty tutkimusta myös ihan yliopistollisella tasolla siitä, että mitä suomalainen ruoka-apu on ja kuka sitä jakaa ja miten se sujuu. Ja näissä tutkimuksissa on todellakin todettu se, että ihmiset ei tule leipäjonoihinkaan tai mihinkään ruoka-avun muotoihin pelkästään sen ruoan tähden, vaan sieltä tullaan hakemaan seuraa ja yksinäisyyteen helpotusta.
Toisaalta sitten tämä todellisuus on siis ihan totta Suomessa, että ihmiset tarvitsevat ruoka-apua ja jopa enenevässä määrin tässä erilaisten Kelan uudistusten ja muiden vaikutuksista meilläkin huomattiin menekin lisääntyminen tässä keväällä. Mutta sitten toisaalta on tämä valtava määrä ruokahävikkiä, mitä meidän yhteiskunta edelleenkin tuottaa. Ja se keskustelu käy nyt aika kuumana ympäri valtakuntaa ihan ministeriöitä myöten, että mitenkä tämä ruokahävikki, miten sitä ensisijaisesti voitaisiin vähentää, koska se on ekologisesti ja taloudellisesti ja sosiaalistikin järkevää, vaikuttaa ensin siihen. Ja sitten jos sitä jää, niin miten se jaetaan niin, että se on järkevää ja taloudellista. Ja kun se jaetaan, niin sen laatu pysyy niin hyvänä, että ne ihmiset ruoka-avussa, jotka sitä syövät, niin todella eivät sairastu tietenkään ja siitä hyötyvät myös ravitsemuksellisesti. Ja tässä on niin laaja kenttä tekemistä koko Suomelle, että tämmöisiä on esitetty jo ajatuksia siitä, että yhteisen pöydän mallia pitäisi monistaa muihin kaupunkeihin ja kuntiin. Ja 16 kaupunkia ja kuntaa meitä on jo lähestynytkin neuvoja pyytäen ja eri lailla benchmarkaten. Mutta kyllä tässä näissä talkoissa tekemistä riittää, että Vantaan kaupunki ja Vantaan seurakuntayhtymä on ollut rohkeita edelläkävijöitä ja ottaneet sen askeleen, että perustivat hävikkiterminaalin, jota ei meidän tietääksemme kaupunkivetosena kirkon yhteistyöllä ole missään muualla maailmassa. Ei ole ainakaan kukaan tullut vielä sanomaan, että jossain on. Mutta että olisiko joku muukin kaupunki kiinnostunut, niin se jää nyt sitten nähtäväksi. Erilaisia sovelluksia on vireillä. Mutta kenttä on iso, siinä on monenlaista sosiaalipoliittista ja ekologista haastetta ja niiden törmäyttäminen niin aiheuttaa sekä ristiriitoja että loistavia oivalluksia. Ja vaikka nyt itse edustankin yhteistä pöytää, niin on tämä yksi malli, mitä kannattaa harkita, että tällä saadaan tehokkaasti ruokahävikkiä hyötykäyttöön. Me laskettiin, että kuinka moni vantaalainen meidän toiminnasta näiden verkoston paikkojen kautta viikossa hyötyy, ja se on useampi 1000 vantaalaista, jopa ehkä 5000, se on nyt hatusta heitetty arvio, koska ei ole vielä pistetty opiskelijoita laskemaan ihmisiä, mutta kuitenkin useampi 1000. Ja meidän hävikkikilo maksaa 30-50 senttiä, ja siinä on kaikki kokonaiskustannukset suhteutettuna siihen reiluun 1 000 000 kiloon. Se on halpaa logistiikkaa, se on halpaa ruokaa. Jos mä ajattelen sitä joukkoa, joka käy näissä yhteisöruokailuissa ja vaikka tässä meidän kirkkoravintolassa, niin siinä toteutuu myös tämmöinen ihmisten sekoittamisen periaate. Me mainostetaan toki tätä ruokailua erityisesti vähävaraisille ja diakoniatyön asiakkaille ja ihmisille, joista me tiedetään, että he elää tiukoilla. Mutta ruokailu on kuitenkin avoin ja siellä käy myös eri syistä. Joku voi olla vain yksinäinen, voi olla hyvin toimeentuleva ihminen ja se henki on jotenkin semmoinen, se ei ole ollenkaan leimaava, että siinä on sillä lailla helppo tulla. Joo, mä itse näen tämän sekoittamisen periaatteen hyvin tärkeäksikin tämmöisessä sosiaalipolitiikassa. Se on vähän sama kuin me ollaan Myrmäkiliikkeessä järjestetty näitä puistokirppiksiä, jotka on niin kuin tilanteita, jossa joku voi olla niin kuin hakemassa sitä tuiki tärkeää niin kuin lisätoimeentuloa. Toinen on sitten joku on tämmöinen niin kuin kierrättäjähipsteri ja sitten siellä on erittäin hyvin toimeentulevia rouvia, joilla vaan on niin paljon vaatteita, että ne pitää myydä osa pois. Ja ne kaikki on rinta rinnan siinä niin kuin niillä pöydillä ja siellä keskenään keskustelee. Tämän kaltaista varmaan tähän niin kuin yhteisöruokailuunkin pitäisi saada. Ja sellaisena ajatuksena esimerkiksi se, että meillä olisi jossain Paalutorilla kerran kuukaudessa joku tämmöinen niin kuin avoin iso niin kuin yhteisöruokailutapahtuma, jossa olisi sitten ehkä jotain muutakin ohjelmaa ja jolla olisi muukin tämmöinen sosiaalinen ja yhteisöllinen merkitys kuin pelkästään se ruokailu, niin voisi olla ihan järkevää. Mutta vielä ennen kuin tässä lopetetaan tätä ja siirrytään sitten keräämään niitä Tiinan tueksi niitä innokkaita, niin
kysyisin semmoisesta, että kun täällä on jonkun verran Myyrmäessä käyty keskustelua siitä, että pitäisi olla tämmöistä kalkkerskahvilatyylistä niin kuin NS-metsien miehien tilaa, jossa voisi peseytyä, syödä aamiaista ja pestä vaatteensa ja niin edelleen. Niin onko näiden ruokajakelujen puolella ollut mitään ajatuksia niin kuin lähteä mukaan? Sehän vaatii sitten jotakin muuta, mutta se on niin kuin selkeästi, kun katsoo varsinkin pakkaspäivän aamuna tuossa asemalla, niin huomaa, että semmoiselle on tarvetta. Joo. No tämä on kyllä semmoinen asia, jota mekin ollaan paljon mietitty, koska osalle on helpompi mennä sinne ruokajonoon ja sieltä hakea se kassi. Toisille on vaikeampi tulla yhteisöön eri syistä. Sen takia yksi ratkaisu ei toimi kaikkiin. Mutta me kyllä tavataan sitten niin kuin toisaalla päivystyksissä myös niin kuin asunnottomien, esimerkiksi asunnottomien kanssa, ja autamme heitä sitten muuten ruoan kanssa. Mutta ei meillä ole tähän ollut sillä lailla, että yhteistyötä toki niin kuin voidaan tehdä, mutta se on niin kuin oma kysymyksensä. Meillä taas yhteinen pöytä koostuu siten, että meidän hävikkiterminaali on kuntalaispalveluiden yksikkö. Eli me ollaan kaupungin yksikkö, no sinne ei voi valitettavasti järjestää tällaista esim. Peseytymismahdollisuuksia. Me ollaan elintarvikelogistiikkakeskus ja meillä on elintarvikehygieniset vaatimukset siellä. Ja sen tähden me nimenomaan tarvitaan tätä meidän verkostoa, jossa sitten on näitä paikallisia osaajia, joilla seurakunta tai yhdistys tai asukastila tai kenties joku nuorisotila, niin heillä on sitten tuntemus siitä paikallisesta todellisuudesta ja ihmisistä, ja sillä lailla yhteistyössä mä luulen, että me tehdään parempaa jälkeä. Eli aika usein on hankala hahmottaa yhteisen pöydän niin kuin tavallaan vastuita ja rajoja, mutta että me ei voida mennä määräilemään esimerkiksi Myyrmäen seurakuntaan, että miten te teette. Me voidaan ainoastaan Tiinan kanssa ja muiden kanssa keskustella siitä, että mikä olisi ehkä hyvä vaihtoehto jollekin uudelle ruokaan liittyvälle toiminnalle. Me yritetään pysyä siinä ruoka-avun kentässä. Joo, erityisesti mä otin tästä näistä kansalaistoiminnan tiloista. Mä otin tuossa valtuustossa pari viikkoa sitten puheeksi juuri tämän, että me tarvitaan jokaiseen kaupungin osaan kasvukeskukseen, tarvitaan tällaisia yhteisöllisiä tukevia järjestötiloja, ja että siellä aamupäivisin voisi olla niin kuin ruoka-aputoimintaa ja vaikka aamupalaa kohtuuhintaista aamiaista, niin kuin Vantaa-työttömilläkin on, ja niin samoissa tiloissa sitten voisi olla tämmöiset suihkutilat, missä sitten voisi käydä peseytymässä. Eli me ollaan kuitenkin Vantaa kasvua 2% yhdessä vuodessa, ja se näkyy tuossa väestön kasvussa, niin se näkyy myös sitten tässä eriarvoisuudessakin myös ja leipäjonojen kasvussa. Et mun on vaikea ennustaa, että me saataisiin leipäjonot kokonaan loppumaan lähitulevaisuudessa, mutta näitä uusia malleja, millä voidaan saada leipäjonoista ihmisiä tähän sosiaalisen marketin piiriin, niin niitä lähdetään nyt tutkimaan. Ja meillä on vahva osaaminen taustalla, meillä on talousasiantuntijoita, tradenomeja, ja itse aloitin opiskelu tuossa kauppiaiden kauppaoppilaitoksessa Merkuriassa viikko sitten, ja sitä kautta sitten tätä tarvetta lähdetty sitten selvittelemään. Saanko tähän lyhyen kommentin? Kuntalaispalveluillahan on ympäri kaupunkia sekä asukastiloja että järjestötiloja, mutta en ota nyt kantaa tähän peseytymismahdollisuuksien järjestämiseen. Täällä on siihen ammattilaisia paikalla, mutta asukastiloissahan meillä esimerkiksi nyt vain yhteisen pöydän ruokahävikkiä menee 6 paikkaan, että kyllä niissä on monenlaista toimintaa asukkaiden, siis kaikkien asukkaiden hyväksi. En osaa ottaa kantaa nyt tähän peseytymismahdollisuuteen. Jätetään se SOSTERille. No mä voisin sinne vielä. Tai seurakunnille. Terveysaseman kivijalkaan se hyvin sopisi. Se oli vaan niin kuin on tullut esille, että kun Myyrmäessäkin nyt noi, kun tämä keskustan rakentaminen alkaa ja tämä tavallaan NS-metsien miesten joukko joutuu liikkumaan, niin et ikään kuin löydettäisiin siihenkin joku inhimillinen ratkaisu. Oliko Jarno vielä?
Joo, siis erityisesti kun me käsiteltiin sitä Myyrmään kaavaa, niin sinne mä sitten heitin tämän ajatuksen ja idean siitä, että me tarvitaan näitä kansalaistoiminnan tiloja. Meille tulee Tikkurilaa nyt Koisoniittyyn, tulee tällainen uusi tämmöinen asukaspalvelukeskus, tulee näille justiin metsän miehille, niin siellä todennäköisesti tulee olemaan sitten tämä, tai mun tiedossa olisi se, että sinne tulee juuri nämä peseytymismahdollisuudet. Ja onhan meillä tuo Koisotien asumisyksikkö myös Tikkurilassa, jossa nykyään voi käydä pesulla, mutta se on siellä Tikkurilan suunnilla. Joo, kiitoksia tästä keskustelusta. Tiina, missä sun standi on? Mä olen tuossa käytävällä. Käytävällä. Eli tämän jälkeen kaikki, jotka on kiinnostunut lähtemään tähän seurakunnan uuteen konseptiin mukaan ja kehittämään tätä toimintaa, niin voi tulla Tiinan kanssa keskustelemaan sinne. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Nyt on vielä selfie. Peukku. No näytä Petteri peukku. Kiitos. Kiitoksia.